Ja seuraavaksi Terveyssummitissa perehdytään mikroverenkiertoon. Miksi mikroverenkierto on niin tärkeää meidän kokonaisvaltaiselle terveydelle? Ja mulla on täällä Summitissa vieraana PMR Nordicin maajohtaja Merja Tsemppe. Tervetuloa. Kiitoksia kutsusta. Aivan mahtavaa olla täällä. Ja todella mielenkiintoinen aihe keskittyä nyt mikroverenkiertoon, että miksi se on meille tärkeä. Mutta mikä sai, jos mennään vähän sitä sun taustaa, niin mikä sai sut kiinnostumaan? Mikä on se sun tarina? Miten kiinnostuit ihmisen terveydestä ja nimenomaan tästä mikroverenkierrosta? No mulla kävi sillä tavalla, että mä sairastuin vakavasti. MS oli diagnoosina ja sitä kautta sitten niin mä ajattelin, että hetkinen, että miten tähän on tultu, onko tästä tie ulospäin. Ja siitä alkoi sitten 30 vuotta sitten jo niin tämmöinen elämänmittainen tutkimusmatka. Ja 2009 mä törmäsin sitten sanaan mikroverenkierto. Ja mä ajattelin, että mahtavaa, että tämä on varmaan ääreisverenkierto. Että mulla onkin ihan jääkylmät varpaat. Että mä laitan aina villasukat jalkoihin yöksi. Mutta olihan se sitten paljon muutakin. Itse asiassa yli 90% meidän koko verenkiertojärjestelmästä on mikroverenkiertoa. Eli se oma tarina, eli MS-tauti. Joo, kyllä. Mikä sun tilanne on nyt? Oireet on ollut viimeiset 15-16 vuotta ja ilman lääkityksiä ja 70-vuotiaana töissä joka päivä. Ihan mahtavaa, mahtava tarina. Hei, tänään puhutaan vähän teknologiasta, että miten voidaan sitä omaa terveyttä, miten voidaan hyödyntää erilaisia teknologioita. Niin kerro siitä vähän. No, aika monta terveysteknologialaitetta on onneksi tullut meidän avuksi. Tietysti hyvän ravinnon ja liikunnan ja unen ja kaiken muun lisäksi, mutta ei tämä maailma tue oikein meidän terveyttä, että kyllä me saadaan ihan tehdä parhaamme. Ja terveysteknologian laitteena tämä PMR-terapia, josta tänään puhutaan, niin tuli markkinoille vuonna 1998. Aika monen edelläkävijä. Kyllä. Mennään kohta siihen PMRiin vielä syvemmälle. Haluan ymmärtää sitä kaiken. Mutta jos me ajatellaan ylipäänsä terveyttä, niin missä ikään kuin se terveys asuu? Missä meidän kehossa se terveys on? Ihana kysymys. Solutasolla. Se on niin mahtava juttu, että meidän solut tarvitsee joka päivä happea ja ravintoaineita. Ainoa kuljetusreitti on verenkierto. Ja vielä tarkemmin se mikroverenkierron hyvä toiminta. Ja ilman sitä meidän solut ei uusiudu, ne menehtyvät. Ja siitä me sitten saadaan erilaisia tuntemuksia aikaa myöten. Koska mehän ei tunneta sitä verenkiertojärjestelmän toimintaa, vaan me tunnetaan sitten ne oireet, jotka syntyy siitä, että verenkierto ei toimi hyvin. Sepä se. Eihän me tiedetä, miten meidän oma mikroverenkierto toimii tai ei toimi. Ja jotenkin kun ajattelee tänä päivänä, niin ihmisillä on niin paljon stressiä, kroonisia sairauksia, unettomuutta, migreeniä, ihan kaikkea mahdollista. Niin en tiedä ketään ihmistä, joka olisi täysin terve. Niin miten tämä PMR-terapia voi auttaa tämmöisiin asioihin? No jos me ajatellaan esimerkiksi stressiä, jokainen tietää mitä se on. Ja loppuun palamisia on aika paljonkin tänä päivänä. No mitä se tarkoittaa sitten mikroverenkierrossa? Stressihormonit supistaa pikkuvaltimoita ja sehän häiritsee merkittävästi sitten koko verenkiertojärjestelmän toimintaa. No siitä sitten usein stressistä seuraa se unettomuus, unettomuudesta lisää stressiä, heikko palautuminen. Nyt meillä on tänä päivänä, kun me puhutaan mikroverenkierrosta, niin aika mielenkiintoinen tilanne, koska nyt on tutkimusta jo tosi paljon. Et mikroverenkierto liittyy meidän kroonisten sairauksien kehitykseen. Useimpiin niihin. Eli sen heikkeneminen. Eli tutkimustuloksia on? On valtavasti. PubMedistä löytyy ihan Microcirculation haulla niin yli 50 000 tutkimusta asiasta. Että tänä päivänä se on erittäin hyvä. Ja vielä kun puhuttiin äsken tuosta, että eihän ihminen itse voi tietää, miten se oma mikroverenkierto toimii. Et sitten me tiedetään, kun tulee niitä oireita. Niin mitkä on semmoisia yleisimpiä, tavallisimpia oireita, mitä sitten tulee siitä, että se mikroverenkierto ei toimi optimaalisesti? Yleisin syy kivulle on solujen hapenpuute. Ja tämähän
liittyy meidän selviytymismekanismeihin. Eli aivot lähettää meille viestin kivun tunteena, että syntyy kudosvaurioita. Eli se kuuluu ihan näihin selviytymismekanismeihin. Ja tavallaan sitten tietysti on oireperusteisia lääkityksiä, mutta nyt kun se useimmiten se syy on siinä, että punasolut ei pääse kuljettamaan sitä happea perille, niin siihen pitäisi saada se vaste. Eli tavallaan voidaan ajatella, että kipu on vähän kuin semmoinen viestin tuoja. Eli Kyllä. se kertoo, että siellä kehossa on jotain häikkää. Kyllä. Ja jos me ajatellaan, mikä meidän tavoite on, tietenkin kaikilla on, että me ollaan mahdollisimman terveitä, mahdollisimman pitkään ja että se mikroverenkiertojärjestelmä toimii. Niin kerro vähän siitä, että miltä se sitten näyttää, kun se toimii hyvin. Me voitaisiin katsoa video ja voisin vähän avata, että mikä rooli meidän pienillä valtimosuonilla, niillä kaikkein pienimmillä valtimosuonilla on. Jos mä laitan tämän videon tästä päälle, niin nyt me katsotaan millimetri kertaa millimetri kokoista aluetta meidän verenkiertojärjestelmästä. Ja tänne ei, näihin pieniin pikkuvaltimoihin, niin ei vaikuta mitenkään sydämen syke. Mutta nyt sä näet, että toi verisuonen läpimitta kapenee. Eli tämä on säätelyjärjestelmä. Mikroverenkierron tehtävä on optimoida verenvirtauksen määrä kudosten tarpeen mukaisesti. Eli sydän lähettää massaa liikkeelle sinne isoihin verisuoniin, joka veri sitten etenee näihin pienimpiin verisuoniin. Nyt näet, kuinka tämä läpimitta palautuu ja sitä kautta tälle alueelle nyt virtaa enemmän verta. Eli kun meillä on 4-6 litraa verta meidän kehossa, niin ilman tätä toimivaa säätelyjärjestelmää, niin että se optimoi veren virtausta, niin osa meidän kudoksista jää sitten liian vähälle hapelle ja ravintoaineiden saannille, ja siitähän ne ongelmat sitten alkaa. Tätä kutsutaan vasomotion rytmiksi. Sille ei ole oikein hyvää suomenkielistä käännöstä. Supistumis-rentoutumisrytmi sileissä lihassoluissa. Mutta kun se häiriintyy, niin silloin tämä optimointi, verenvirtauksen optimointi ei toteudu. Pystyykö sitä jotenkin mittaamaan? Mistä se voi tietää? Että toimiiko tämä rytmi? No, siihen tarvitaan aika järeät tutkimuslaitteet ja nämä videot on kuvattu intravitaalisella mikroskoopikamerajärjestelmällä. Ja esimerkiksi niin on pystytty näillä tutkimuksilla todentamaan se, että silloin kun tämä rytmi pienemmissä pikkuvaltimoissa on terve, tämä supistumis-rentoutumisrytmi tapahtuu 3 kertaa minuutissa. Jos me puhutaan esimerkiksi diabeetikosta, niin voi olla, että tämä rytmi on hidastunut niin, että se tapahtuu vain kerran 10 minuutissa, jolloin sitten tätä verenvirtauksen optimointia ei tapahdu. Ja seuraukset sitten tulee erinäisinä, esimerkiksi liitännäissairauksina. Ja kun puhuit näistä tutkimuksista, niin miten jos me ajatellaan niin kuin ihan peruslääketiedettä vaikka Suomessa, niin miten paljon lääketieteessä hyödynnetään tätä tietoa? No vielä todella vähän. Että tietysti lääkkeillä pystytään vaikuttamaan esimerkiksi joihinkin typpioksidin parempaan kulkeutumiseen tai vapautumiseen, tai sitten voidaan vaikuttaa myöskin sitten hermoreseptoreita lamauttavasti, että verisuonen läpimitta avautuu taas, mutta se ei vaikuta tähän vasomotion rytmiin, koska tämä ei ole hermoston ohjaamaa. Tämä on autonominen, spontaani rytmi meidän elimistössä ja sitä ei pystytä korjaamaan lääkkeillä, mutta se vastaa tähän BMRin lähettämään fysikaalisen stimulaatioon. Ja jotenkin just mistä puhuttiinkin, että stressillä on niin valtava vaikutus ja sitä ei varmasti oikeasti ihminen ajattele, että kuinka se vaikuttaa siihen omaan kokonaisvaltaiseen terveyteen. No se vaikuttaa ihan kaikkialle ja tietysti sitten kyllähän sen ihan itsekin peilistä sit näkee, että nyt on ollut liikaa stressiä. Että mä oon itse kokenut loppuun palamisen ja sen seurauksena sitten oikeastaan sairastunut vakavasti, niin
Sitä ei vaan, mä kuulun siihen ihmisryhmään, joka vaan lisää tahtia. Niin, niin yleensä me kaikki vähän kuulutaan. Jotain pitäisi oppia jossain kohtaa. Jos me ajatellaan mikroverenkiertojärjestelmää ja immuunipuolustusjärjestelmää, niin kulkeeko ne jotenkin niin kuin käsi kädessä? No ne on ihan kavereita keskenään, koska meidän immuunijärjestelmä tarvitsee hyvin toimivan verenvirtauksen. Katsottaisiko me Katsotaan. toinen filmi? Eli miltä näyttää, nyt katsotaan se, että miltä näyttää hyvä, toimiva ensin huonosti toimiva ja sitten hyvin toimiva, joo. Mielenkiintoista, koska sitähän eihän sitä itse voi nähdä, miten se siellä toimii. Eli ensimmäinen on tämä ongelma, jota me sitten aletaan ratkaisemaan. Niin tämä on huono tilanne. Minkä näkeekin, että tilanne on huono? Tämä on vähän yli 50-vuotiaan miehen paksun suolen pinnalta, limakalvolta kuvattu mikroverisuonistoa. Ja tässä vasemmalla puolella on nyt valtimovirtauksen pienempi pikkuvaltimo, josta punasolut pitäisi kulkeutua tuonne hiusverisuoneen. Ja punasolut on aggregoituneet, ne on takertuneet toisiinsa kiinni. Meidän hiusverisuonet on kapeampia kuin mitä yksi punasolu on, jolloin punasolujen pitäisi pysyä erillään, jotta ne pystyy edes kulkeutumaan tuonne hiusverisuoneen. Ja niiden tehtävähän on luovuttaa happi muille kudossoluille. Eli tässä on nyt se tilanne, että ne eivät täytä tehtäväänsä ja verenvirtaus on todella huonoa. Ja näitä tilanteita meillä on kehossa, me ei vaan tunneta. Ja sitten meillä alkaa tulla oireita, tulee kipua, jäykkyyttä, alhaista energiatasoa. Nämä on kaikki sellaisia, jotka sitten kertoo jotain, että kaikki ei ole niin hyvin. BEMER-terapian yksi hoito niin kestää 8 minuuttia ja tässä ollaan nyt sitten 3 minuutin jälkeen. Eli yllättävän nopeasti meidän keho pyrkii korjaamaan omaa toimintaansa. Siitähän tässä on kyse. Että BEMER lähettää tavallaan stimulaation siitä terveestä toiminnasta ja meidän keho yrittää sitten korjata siellä, missä ongelmia on. 6 minuutin kohdalla, niin nythän tämä verenvirtaus on jo ihan erilaista. Ja nyt täällä laskimoverisuonen seinämässä rullaa tuollaisia valkoisia palloja, ne on neutrofiileja. Ja niillä on tärkeä tehtävä tutkia sitä verisuonen seinämää, onko sinne tullut informaatiota, että meidän kudoksissa on bakteeri tai virus tai joku muu ongelma kehittymässä. Ja sitä kautta sitten niin meidän immuunijärjestelmä reagoi nopeasti, kun niiden toiminta on normaalia. Ja sitä kautta BEMERin säännöllinen käyttö parantaa myös immuunivastetta. Ja nyt sitten yhden hoidon vaikutus on noin puoli vuorokautta. Ja tässä nähdään tilanne, kun hoito on loppunut puoli tuntia sitten. Tältä näyttää terve mikroverenkierto. Nyt punasolut kulkeutuvat sinne kapillaareihin. Kapillaarit pysyvät auki terveinä, koska meillähän yksi iso ongelma on tuon verenkierron heikkenemisen kautta, että me menetetään hiusverisuonia. Eli tällaiselta sen pitäisi sitten näyttää. Hei, mennään vielä tarkemmin tähän niin kuin BEMER-terapiaan, niin kun sä puhuit just siitä, että pitäisi käyttää niin kuin säännöllisesti, eikö niin? Että miten usein? No, tämähän on kotihoitoon suunniteltu laite. Toki tätä käytetään paljon myös klinikoilla ja terapeutit käyttää erilaisten omien hoitojensa tukihoitomuotona myöskin sairaaloissa. No, meillä ihan muutamassa sairaalassa on vasta täällä Suomessa, mutta esimerkiksi Unkarissa 90 sairaalaa käyttää lähes kaikille potilailleen BEMER-terapia ja siellä BEMER-terapia kuuluu käypähoitosuosituksiin. Mutta meillä ei olla ihan vielä siellä, niin itsehoitolaitteena aamuin illoin 8 minuutin hoito. Ei tarvitse lähteä mihinkään, voi kotona vaikka istahtaa ja nauttia omasta BEMER-hetkestä 8 minuutin verran. Ja sekin on just ihan, että ei tarvitse aina lähteä mihinkään, koska ollaan puhuttu siitä stressistä ja kiireestä, niin tämä on semmoinen, minkä voi tehdä nimenomaan niin kuin kotihoitona. Kyllä. Niin kerro vielä tarkemmin, että se kestää 8 minuuttia, niin kerro vielä se, että mitä siinä hoidon aikana tapahtuu?
meillä on näyttö, kun tähän lääkinnällisenä laitteena sertifioitu, niin kaikille meidän väitteille pitää olla sekä kliininen että tekninen näyttö. Ja yhden hoidon aikana niin BMR käyttää hyvin alhaista pulssoivaa elektromagneettista kenttää, joka sitten välittää tällaisen patentoidun BMR-signaalikonfiguraation meidän keholle. Ja meidän keho reagoi fysikaalisesti niin, että se korjaa tätä verisuonten seinämien heikentynyttä rytmiä, mikäli se on häiriintynyt. BMRillä ei ole haitallisia sivuvaikutuksia, emme vaikuta mitenkään biokemiaan, vaan tavallaan tämä perustuu siihen, että meidän keho pyrkii kaikilla tavoin terveeseen toimintaan. Kyllä. Ja näin se saa nyt tukea tähän yhteen terveeseen prosessiinsa. Ja tästä on valtavat seuraukset sitten energiatuotannossa, solujen aineenvaihdunnassa, aineenvaihduntatuotteiden poistumisessa. Että on valtava ketju, mikä tästä lähtee sitten liikkeelle. Kenelle sä erityisesti suosittelisit BMR-terapiaa? Kauheeta. Mun pitää miettiä, kenelle ei. Niin. Niin. Eli kaikille. Eli meillä on muutama vasta-aihe. Kontraindikaatiot on aktiivinen lääkinnällinen implantti, kuten sydämen tahdistin, jolloin sitten joudutaan lääkärin kanssa neuvottelemaan, että häiritseekö tämä pulssoiva elektromagneettinen kenttä sen laitteen toimintaa. Ja toinen on sitten, koska BMR vahvistaa immuunijärjestelmää, niin silloin jos on elinsiirto tai allogeeninen kantasoluluidin siirto, niin silloin joutuu käyttämään immunisuppressiivista hoitoa ja se on vasta-aihe. Mutta muita vasta-aiheita ei ole. Uskotko, kun sulla on ollut tämä MS-tautidiagnoosi, niin että tällä on ollut vaikutusta siihen sun omaan paranemiseen? Mä olin aika hyvässä kunnossa silloin jo. Mä olin tehnyt todella paljon, siis käynyt ayurvediset hoidot ja erilaiset ruokavaliot ja henkisen kasvun kurssit ja hei vaan kaikki opettajat ja terapeutit siellä, kiitos. Niin mä olin aika hyvässä kunnossa silloin jo, kun mä löysin BMRin, mutta silti mulla oli oireita. Ja nyt kun mä oon sitten käyttänyt BMRiä säännöllisesti aamuin illoin 16 vuotta, niin mä elän oireetonta elämää. Et oikeastaan vuoden kuluttua siitä, kun mä olin alkanut käyttää tätä terapiaa, niin mä olin jo ihan erilainen ihminen. Niin energiatasossa sen tuntee. Heti aamulla on piirteä, ei satu mihinkään. Kaikki toimii hyvin. Ihan uskomatonta. Ja jos me ajatellaan sitä mikroverenkiertoa ja mikroverenkierron niitä niin kuin häiriöitä, niin mitkä voisi olla semmoisia niin kuin ensimmäisiä merkkejä, mistä ihminen voisi niin kuin vähän ajatella, että ehkä siinä mikroverenkierrossa olisi jotain häikkää? No tietysti tutkimusten perusteella meidän mikroverenkierto alkaa heiketä jo siellä vähän yli 20-vuotiaana. Ja nyt on se hankala tilanne mun mielestä tässä maailmasta, myös lapsilla on paljon stressiä. Et tietysti ne energiatasossa, niin sen huomaa kyllä tosi nopeasti unen laadussa, kivut, säryt, lihakset on jäykät, joustamattomat. Sitten on just näitä, että on usein päänsärkyjä tai siis kun se on niin laaja skaala, niin, että mitkä ne oireet voi olla. Ja kyllä mä rummutan ennaltaehkäisyn puolesta. On helpompi ennaltaehkäistä kuin hoitaa sairautta. Mitä jos ajatellaan jotain paikallista kiputilaa esimerkiksi, niin voiko joten BMR-terapiaa käyttää niin kuin paikallisesti? Kyllä joo. Perusta hoidolle luodaan aina koko kehon hoidolla ja sen jälkeen sitten ongelma-alueilla niin voi käyttää vielä näitä paikallishoitolaitteita. Esimerkiksi mulla on nivelrikko ranteessa ja en ole tarvinnut kipulääkkeitä sen jälkeen, kun löysin BMRin, eli mä saan sen kudosaineen vaihdunnan täällä korjaantumaan paikallishoidolla ja sitten se voisi säilyä monta päivääkin ilman ihan oirehtimatta. Ja onko jotain niin kuin potilaskeissejä, asiakaskeissejä, missä ihminen on saanut avun BMR-terapiassa, missä se tilanne on ollut aluksi huono ja sitten on oikeasti saanut apua tästä? Meillä on aivan ihana asiakaskunta. Että meillä monet on halunneet jakaa oman kokemuksensa omalla nimellään ja kuvallaan. Ja niitä löytyy
parisataa kappaletta tällä hetkellä tuolta meidän blogista hellissolujasi.fi-sivulta, että sieltä voi käydä lukemassa. Sitten meillä on yhteistyökumppaneina tässä vuosien varrella tosi paljon huippu-urheilijoita esimerkiksi, jotka ovat sitten oman kokemuksensa antaneet muidenkin hyödyksi. Tiedetäänkö me, kuinka paljon Suomessa käytetään PMR-terapiaa? No sitä on hirveän hankala arvioida, koska me ei tiedetä, kuinka moni käyttää aina yhtä laitetta. Meidän varovainen arvio on, että meillä on 20 000 käyttäjää Suomessa. Ja se on hirmu vähän, että me ollaan ihan alussa. Niin, jos ajattelee, että tämä on kaikille hyvä, että se mikroverenkierto alkaa vähän jo heikontua siinä 20 tienoilla, niin tämä on kuitenkin sellainen, mitä vähän ikään kuin kaikki tietää, kaikki tarvitsee. Joo, ja tietysti sitten, jos niitä oireita alkaa tulla, ja tietysti kuntoutumisen tukihoitomuotona tämä on erinomainen. Ja siellä usein on sitten, että tavallaan ne kuntoutusprosessit on tehokkaampia ja lyhyempiä, kun saadaan kipua vähemmäksi ja kehoa korjaamaan itseään, vähennetään tulehduksellisia tiloja sillä, että kudosaineen vaihdunta toimii hyvin. Ja kun puhuit niistä urheilijoista ja kun ollaan puhuttu siitä stressistä, niin se mikä yhdistää oikeastaan kaikkia meitä ihmisiä on se palautumisen vaikeus. Et me tehdään niin paljon ja ihan täysillä, niin sitten jotenkin se palautuminen aina vähän jää, että ei keretä palautumaan siinä päivän aikana. Se on juuri näin, ja meillähän on aivan ihania yhteistyökumppaneita, joille nyt kummallakin oli vähän huono tuuri tuolla kisoissa, mutta Noora-Lotta Nesiri oli aivan siis elämänsä kunnossa, kunnes sitten kävi haaveri juuri ennen kisoja, eli kompastui aitaan ja loukkasi polvensa pahasti ja ei päässyt, mutta hän nimenomaan tähän palautumiseen, niin hänelle saatiin merkittävä tuki ja hän ei aikaisemmin nukkunut kunnolla ja nyt vetelee 10 tunnin yöunia. Eli sillä on ihan todella suuri vaikutus palautumiseen. Sittenhän meillä Norjan olympiakomitea, Olympiatoppen teki tutkimuksen eliittijalkapalloilijoilla ja nimenomaan tähän palautumiseen, suorituskykyyn saatiin erinomaiset tulokset. Ja kun tämä on niin hyvä palautumiseen, niin onko siinä jotain, että mihin aikaan vuorokaudesta kannattaa tämä PMR-hoito tehdä? Että onko se enemmän illalla ennen nukkumista? Vai onko sillä väliä? No, miten tuohon nyt vastaisi? Kun se vähän riippuu, mitä sä teet sen päivän aikana. Jos sulla on kovat treenit, niin mä ottaisin treenien jälkeen heti tämän niin kuin palautumisen tukemiseen. Ja sitten mä varmaan ottaisin ehkä toisen hoidon ennen nukkumaan menoa hyvin alhaisilla intensiteeteillä, eli semmoista rauhoittavan ja rentouttavan hoidon. Et BMRhän käyttää 2 taajuutta, alfa-taajuutta ja gamma-taajuutta, ja niillähän tietysti on sitten myöskin ihan hyvä vaikutus sinne rentoutumiseen. Mitä sä ajattelet niin kun ihannetilanteessa, niin miltä semmoinen tulevaisuuden lääketiede näyttää? Ai nyt saa toivoa. Joo, sä saat tehdä miltä se vaikka 10 vuoden päästä se ihannetilanne, että miten me pystytään, kun sä oot puhunut just siitä kokonaisvaltaisesta terveydestä ja yksilöllisyydestä ja kaikesta siitä, niin miltä se ihannetilanne näyttää, että näitä erilaisia teknologioita, palautumistekniikoita ynnä muita niin kun hyödynnettäisiin enemmän esimerkiksi sairaanhoidossa? Kyllä. Eli se on kaikkein parasta hoitoa, kun ennaltaehkäistään. Ja samoin sitten se, että otetaan tätä uutta teknologiaa sinne tukemaan ja helpottamaan sen yksilön omaa vastuuta siitä terveydestään. Ja kyllähän me nähdään niin kuin jo tulevaisuudessa niin aikamoisia hyviä työkaluja, joita voidaan ottaa käyttöön. Mutta ihan jos ajatellaan, että jos mulla on joku krooninen sairaus ja mä oon ihan uupunut ja väsynyt, niin mä en jaksa sitä koko elämääni muuttaa kertaheitolla, vaan sinne tarvitaan semmoinen lempeä tuki sitten. Eli on niin kuin personoitu tämä lähestymistapa, että otettaisiin se yksilö ihan kokonaisuudessaan hänen elämänsä huomioon siinä hoitosuunnitelmaa tehtäessä.
Ja ennaltaehkäisy tietysti olisi se kaikkein hienoin juttu, että meillä tulisi se oma rutiini Kyllä. ylläpitää terveyttä mahdollisimman hyvin. Ja ihan semmoinen käytännön kysymys. Meillä on nyt varmaan tuolla toisella puolella katsojia, jotka kiinnostuu, että hei, haluaisin kokeilla. Niin miten tämmöistä PMR-hoitoa, miten tätä pääsee testaamaan, miten tämmöisen pystyy ostamaan, mistä tätä saa? No, meillä on koulutettuja edustajia tietysti Suomessa ja meillähän on kaiken lisäksi niin 8 viikon kokeilumahdollisuus ennen laitteen hankintaa. Eli siellä voi ihan rauhassa kotona sitten kokeilla koko perheen voimin, että miten tämä sopisi mun elämään, miten tämä sopisi meidän perheen käyttöön. Ja sitten siellä kun painaa nappia ja ottaa hoitoa, niin voi olla, että jos siellä on koiria tai kissoja siellä kotona, ne saattaa ängetä sinne samaan hoitoon mukaan. Se ei ole suunniteltu koirille eikä kissoille, mutta samalla hoidetaan nekin. Samalla hoidetaan nekin. Ihan mahtavaa. Nyt kun Terveyssummitissa ollaan, niin jos sun pitäisi antaa meidän Terveyssummitin katsojille sun omia semmoisia henkilökohtaisia vinkkejä, miten sä itse hoidat sitä kokonaisvaltaista terveyttä arjessa, niin mistä se sinun päivä koostuu, mitä siihen kuuluu? No mä oon ikionnellinen, että mulla on tämmöinen elämä, että mä voin itse aika pitkälle suunnitella päivääni. Ja kyllähän se alkaa vihersmoothilla, on alkanut vuodesta 2005. Mahtavaa. Vihannessmoothilla ja aamu. Ja sen jälkeen sitten tietysti tulee nämä työrutiinit siinä aamulla. Mutta sitten mä oon löytänyt aivan ihanan personal trainerin, jonka kanssa mä käyn 2 kertaa viikossa puhisemassa. Eilen taas nousi painot ja kunto kasvaa. Eli sitten mä tykkään sauvakävelystä ja perhe on mulle tosi tärkeä. Ja siitä se mun onnellisuus koostuu. Perusasiat kunnossa. Ja korkealuokkaiset lisäravinteet kuuluu kyllä meidän perheen elämään, on kuulunut aika monta vuotta. Mitkä on sun semmoisia suosikkiravintolisiä? No, ne on luonnonmukaisia, orgaanisia ja aika lailla perussettiä. Kyllähän siellä D-vitamiini, mulla oli D-vitamiinitaso 16, kun mä sairastuin, että sen jälkeen on pidetty vähän parempaa huolta siitäkin osastosta. Jos palataan siitä, mistä aloitettiin, eli siitä sun omasta diagnoosista, eli MS-taudista, niin mitä, jos ajattelet, että mitä tämä sairaus on sulle opettanut, niin nyt kun sä katsot taaksepäin, niin mitä se on sulle opettanut elämästä ja terveydestä? No sanotaan näin, vaikka tämä saattaa kuulostaa kornilta joidenkin korvissa, mutta se on parasta, mitä mulle on tapahtunut. Mulla meni ennen työ kaiken edelle ja olin korvaamaton, niin se oli hieno juttu. Että mä jouduin niin kuin tavallaan ottamaan sen oman elämän omiin käsiini ja kantamaan siitä vastuun. Ja sitten tosiaan, niin miten muuten mä olisin tavannut näin ihania ihmisiä? Miten muuten mä nyt voisin auttaa tuhansia ihmisiä voimaan paremmin? Tämä on niin kuin ihan uskomattoman hieno juttu. Ja näin se jotenkin monesti menee, että siellä on aina taustalla se oma tarina. Ja sitä sen takia tekee niin intohimolla ja suurella sydämellä, koska se on todellakin niin kuin pelastanut sen koko elämän. Kyllä. Mutta kiitos haastattelusta, Merja Tsemppe. Kiitoksia Karita. Aivan ihanan tunnelman loit tänne. Kiitos.